tänään me olemme kokoontuneet tänne keskustelemaan aiheesta, mistä me saan kysymyksiä päivittäin eri sosiaalisissa medioissa, eli ensihoitajaksi opiskelusta. Ja minä kerron ensin teille lyhyesti minun omasta matkasta tähän pisteeseen, missä minä olen tällä hetkellä, ja sitten yleisesti ottaen tuosta opiskelusta. Ja minä haluan nyt jo heti alkuun sanoa, että nämä on sitten minun henkilökohtaisia mielipiteitä ja kokemuksia, eli nämä ei ole mitään absoluuttisia faktoja. Let's go! Elikkä mie aloitin 2014 syksyllä opiskelemaan Savonia AMK:ssa ensihoitajaksi. Ja mie on siis käynyt lukion, pitänyt yhden välivuoden ja sitten aloittanut tuolla AMK:ssa. Ja opintojen alussa tuntui siltä, että ne, keillä oli lähäripohjaa, niin ne oli niin paljon edellä ja itse tunsi ihan looseris, kun ei tiennyt mitään asioita. Mutta fakta on se, että AMK:ssa aloitetaan nollasta. Eli toisin sanoen niille lähäreille, niin se oli lähinnä kertausta se alku. Voin kuvitella, miten turhauttavaa se on. Mutta itselle se oli kaikki uutta ja tuntui siltä, että help. Ja mitä kursseja kannattaa valita lukiossa, jos tähtää ensihoitajaksi, niin minulla ei ole mitään faktatietoa tuosta. Mut itse olen ainakin kokenut hyödylliseksi biologian, fysiikan, kemian. Boring, I know. Mutta niistä on ollut jonkun verran hyötyä. Ja minä en myöskään osaa sanoa, että kumpi on parempi vaihtoehto, että sinä käyt lukion vai että sinä käyt ammattikoulun. Koska minä en ole käynyt ammattikoulua, joten minä en voi tietää, minkälaista on tulla sieltä ammattikorkeaseen. I don't know. Ja minä sanoisin myös, että meillä oli aika 50-60 se, että ketkä tuli lukiosta ja ketkä tuli ammattikoulusta. Osa meidän opettajista arvostaa enemmän sitä, että sinä olet käynyt lukion, ja sitten taas osa arvostaa sitä, että sulla on jo jotain tietoa sieltä ammattikoulusta. Joten potato potato. Ja kysymykseen, onko Savonia AMK hyvä ammattikorkea, niin minä en aio kommentoida yhtään mitään, koska ymmärrätte varmaan, että minä olen käynyt ainoastaan sitä AMKta, minä en ole käynyt mitään muuta AMKta, joten minulla ei ole tavallaan vertailukohteita. Ja minkälaista se opiskelu sitten on, niin ainakin meillä se menee semmoisessa sykleissä, että ensin käydään teoriat, eli käydään luennoilla, tehdään tehtäviä, ja sen jälkeen meillä on taitopajoja, eli missä päästään itse tekemään niitä asioita, kokeillaan, tehdään, laitetaan esimerkiksi toisille nenämahaletkuja tai sellaista, koska sille sinne oikeasti oppii. Yeah, that's right, kids! Ja sit meillä on vielä simulaatiot, eli meillä on sit sellaisia niinku oikeita tilanteita, että feikataan vaikka joku sairaalaympäristö tai sitten, että meet ensihoitajana jonkun kotiin ja sit siellä on joko nukke tai sitten siellä on joku esittämästä potilasta. Ja sit toimitaan niinku oikeastikin toimittais. Niistä oppii tosi paljon. Ne on myös jonkun verran raskaita, koska yleensä siinä vaiheessa tuntuu vielä, että ei osaa siitä aiheesta yhtään mitään, mut silleen sitä oppii. Tässä koulutusohjelmassa on paljon harjoitteluita. On niin sairaalan sisällä kuin sitten ambulanssissakin. Eli käydään muun muassa leikkaussalissa, harjoittelussa ja lastenosastolla ja päivystyksessä ja teholla ja ambulanssissa. Ja onhan siistiä, pääsee näkemään erilaisia ympäristöjä. Ja etenkin koska kun sä valmistut AMK:sta ensihoitajaksi, niin sä valmistut myös sairaanhoitajaksi. Ja mitä varten mä halusin opiskelemaan ensihoitajaksi, niin mä hain lääkikseen samaan aikaan. Tää on aika tuttu tarina varmasti monelle. Ja samalla hain ensihoitajaksi. Ja en päässyt lääkikseen, aloitin opiskelut AMK:ssa. Tällä hetkellä mä en ainakaan vaihtaisi näitä opintoja. Mä tykkään tosi paljon siitä, että ensihoitajan pitää tietää tavallaan vähän kaikesta. Jos miettii, että lääkäri erikoistuu vaikka naisten tauteihin, niin silloinhan se keskittyy niihin naisten tauteihin. Mutta sitten kun miettii, että ensihoitajana sinun pitää tietää niin kuin vähän kaikesta, niin se on tosi mielenkiintoista. Mutta se on myös samalla mun mielestä niin kuin haastavin osa tätä opiskelua, koska minä ainakin itse sellainen, että sit kun lukee, sit sieltä löytää uusia asioita, sit tavallaan niin kuin sukeltaa sinne vähän syvemmälle ja sit kohta löytää itsensä lukemassa jostain mikrobiologia-asioista, mitkä ei todellakaan kuulu sulle. Ja aika monella on sellainen väärä kuva ensihoitajista, että ne on koko ajan pelastamassa ihmishenkiä ja niillä on sellaisia raffeja tilanteita ja koko ajan ajetaan pillit päälle ja mennään ja pelastetaan ihmisiä ja elvytetään ja niin ei. Se ei ole sellaista. Noin 95% keikoista on sellaisia, että potilas ei vaadi edes minkäänlaista hoitoa. Että ne ei ole todellakaan mitään akuutteja tilanteita. Ja pääsykokeista kysytään minulta paljon. Mutta tosiaan se on se, että eri kouluihin on eri pääsykokeet ja ne vaihtuu koko ajan. Esimerkiksi minä olen tehnyt pääsykokeet, missä oli psykologinen testi, sitten oli kuntotesti, matemaattisen osaamisen testaus, englannin testaus, äidinkielen testaus ja sitten oli ryhmähaastattelu ja yksilöhaastattelu. Mutta sitten taas samana vuonna eri kouluissa tai eri paikkakunnilla oli erilaiset hakusysteemit. Joten kannattaa tsekata nuo eri koulujen hakukriteerit aina sen oman koulun nettisivuilta, koska siellä ne on kerrottu kaikista parhaiten ja koska ne vaihtuu joka vuosi. Ja toinen tosi kysytty kysymys on, että miten hyvä kunto tarvii olla, että pääsee ensihoitajaksi, niin voin kertoa, että ei tarvii olla mitenkään kovin kummonen, mutta se on sun oman jaksamisen kannalta hyvä, että sä oot jonkun sorttisessa kunnossa, koska no, se varmaan auttaa jaksamaan ihan jokaisessa työssä. Ja tarviko ensihoitajana paljon matematiikkaa? Sanoisin, että kyllä se päivittäin sitä tarvii, mutta se ei ole mitään rakettitiedettä se matiikka. Ja tää oli mielestäni hauska kysymys, onko syke realistinen kuvaus niin kuin sairaala- ja ensihoitomaailmasta? Ja minun mielestä se tietyllä tapaa on aika realistinen, mutta sitten tietyllä tapaa se on tosi absurdi. Et siinä esimerkiksi ensihoidosta on tehty varsinkin nyt neloskaudella. Onko se nyt neloskausi?
No nyt kuitenkin viimeisimmällä kaudella, kun Iina Kuussonen työskentelee ensihoitajana, niin sinne on otettu vaan ne kiirekeikat. Me en ole nähnyt vielä kertaakaan, että siellä olisi näytetty mitään sellaista NS-normikeikkaa. Ja miten paljon ensihoitajilla on samoja opintoja kuin sairaanhoitajilla, niin sanoisin, että aika paljon, mutta meillä on aina sellainen ensihoito-twisti siinä. Että meillä käydään ne samat asiat, mitä sairaanhoitajat käy, mutta sitten meillä on liitetty myös se ensihoidon näkökulma siihen. Ja monet kysyy sitä, että kun heillä on neulakamma, mutta silti ne haluaisi ensihoitajaksi, niin onko se este? Se ei ole mun mielestä ongelma, jos sä et pysty näkemään, kun sinua piikitetään, tai sä et pysty itse piikittämään ittees. Ei tuu kuulosti ihan joltain narkkarilta. Focus! Mut niin kauan, kun sä pystyt laittamaan neulan toiseen ihmiseen ja sä pystyt kuitenkin näkemään neuloja, niin silloin se ei ole mun mielestä ongelma. Koska tavoitteena kuitenkin on se, että sä piikität potilasta eikä toisinpäin. Onko ensihoitaja minun oma unelma-ammattini tai kutsumusammatti? Niin mie tiedät, onko olemassakaan sellaista kuin unelma-ammatti tai kutsumusammatti. Siis mie tykkään tästä tällä hetkellä ihan todella paljon, niin kuin todella paljon. Mut mie en esimerkiksi tiennyt silloin, kun mie aloitin tän koulun, että onko tää nyt sit se minun juttu. Ja minulla on ainakin elämä muuttunut jonkun verran siitä, kun mie aloitin. Joten siis mie en tiedä vieläkään, että onko tää minun unelma-ammatti. Mut mie tiedän sen, että mie haluan ainakin tällä hetkellä opiskella tätä ja mie haluan oikeasti tehdä tätä duunia. Niin se on enemmän kuin tarpeeksi minulle tällä hetkellä. Toivottavasti tämä video nyt selkeytti niitä ajatuksia tästä ensihoitajaksi opiskelusta, keitä se kiinnostaa. Ja jos sulle jäi vielä jotain kysyttävää, niin laita tuonne alas kommenttia, niin me ei kyllä vastaan niihin. Ei mulla muuta tällä erää. Palataan helvetissä.